uudelleen. Sitten seuraavaksi me kuulemme, mitä tapahtuu, kun 7-vuotias pikkupoika Suomesta kirjoittaa Irakin kurdialueen presidentille ja saa kutsun kylään. Katsotaan ensin ihan pieni maistiainen reissulta. Näin, siellä istui pieni Säädök-poika Irakin kurdialueen presidentin sylissä. Oikein hyvää huomenta ja tervetuloa Säädök Ibrahimi ja isä Kodnejad Ibrahimi. Kiitos. Huomenta. Niin, me näimme tosiaan, kun tapasit Kurdistanin presidentin Massoud Barzanin. Jännittikö siinä tilanteessa, kun istuit presidentin syliin? Vähän jännitti. Mikä siinä jännitti? No, Oliko virallinen paikka? joo, Oliko presidentti, minkälainen presidentti oli? Oliko hän ystävällinen? kyllä. No, teillä oli myös siinä hienot asut päällä. Mitkä asut ne ovat? Se on Kurdistanin puvut. Aivan. No, sinä sait myös presidentiltä muutamia lahjoja. Ja me voidaan täältä kaivaa näitä lahjoja. Eli sait kynän ja sitten kellon. Katsotaan tästä näin. Niin, aika hienot lahjat. Ollut kiva saada presidentiltä nämä lahjat. Kyllä, Onko nämä sun parhaat aarteet tällä hetkellä? joo. Aivan. No, mennään sitten siihen, että miten te alun perin päädyitte edes koko reissulle. Sinä, Säädök, sinulla oli huoli, mistä halusit kirjoittaa presidentille. Mikä se oli? Se oli sellainen, että jotkut lapset syntyy jossain toisessa maassa ja vaikka Suomessa, sitten ne ei opi suomea, tai siis oppii suomea ja ei opi omaa kieltä. Siksi mä oon tehnyt sellaisen lastenohjelmajutun, että ne oppii, sit se on omakielinen lastenohjelma, mistä tulee aina lastenohjelmia, että oppii omaa kieltä. Niin, eli sinä toivoisit, että näkisit kurdinkielisiä lastenohjelmia. Niin. Näin on. Ja isä auttoi sitten, miten se viesti saatiin presidentille perille? Mä kirjoitin Säädökin tekstin nettisivulla ja mä en tiennyt vastaako presidentti vai ei, mutta viikon kuluttua tuli vastaus minun sähköpostille suoraan presidentin toimistosta. Ja sitten me kutsuttiin sinne Kurdistanin pääkaupungin Hawlerille. Ja kuukausi sitten me kävin siellä ja tapasin oma presidentin. Jännittikö isää siinä, kun tapasitte presidentin? Mitä mieltä sä, Säädök, oot? Jännittikö hän isää? En mä tiedä. No, jännittikö? Itse asiassa kun mä ensimmäisellä hetkellä, kun mä näin presidentin, mä tunsin, että me ollaan monta vuotta ystäviä. Ja hän oli ystävällinen ihminen ja vaatimaton ihminen ja ystävällismielinen. No, mitä te juttelitte sitten? Te olitte pyytäneet niitä lastenohjelmia, niin kerroitko sitten presidentille tästä toiveestasi? Minä kerroin enemmän. Me kerroimme, mutta emme saimme vastauksen. Totta kai
ei kukaan saa heti vastauksen, mutta me kerroimme miten me haluamme ja Sarok haluaisi ja Sarok varmaan oli kaikki kurdilaisten edustajia, jotka asuvat toisessa maissa. Joo. Näin on. No miten Sara, kun sä et näe niitä lastenohjelmia täällä kurdiksi, niin mistä sä opit kurdin kieltä? No, mä katson kurdin kieliohjelmissa. Aikuisten ohjelmia? Niin. Opetetaanko koulussa kurdin kieltä? Ei ole suomea vaan. Sun koulussa ei ole kuin yksi kurdi, niinkö? Ei, yksi turkkilainen. Se on mun kaveri. Aivan. Eli kuinka tärkeää olisi saada kurdinkielistäkin opetusta? Totta kai se on tärkeää, koska jos lapsi ei osaa oma kieli, totta kai hän ei opi vierainen kieli. Mutta tällä hetkellä meillä ei ole mahdollisuus Porvoossa hänen koulussa oppia äidinkieli. Aivan. Sen takia me haluaisin muuttaa toisen kaupungin, jossa on muita kurdia. Aivan. No minkälainen matka oli kaiken kaikkiaan? Te olitte 3 viikkoa reissussa koko perhe. Siellä oli myös äiti ja pikkuveli mukana. Mitä kaikkea muuta te ehditte tehdä kuin tavata presidentin? No, mulla oli siellä joku kaveri. Sitten sen nimi oli... Sä oot jo unohtanut sen. No mitä te leikittekö samanlaisia leikkejä kuin Suomessakin? No mutta se leikki enemmän mun pikkuvelin kanssa. Mä leikin se isovelin kanssa. Niin. Mä en tiedä se isovelin nimi. Mut Sitten te retkeilitte jossakin vuorilla ja... Joo, kyllä. Näin on. No, teidän perhe on asunut 4 vuotta Suomessa ja lähditte tosiaan Iranista tänne. Minkälaista Suomessa on ollut asua? Suomi on rauhallinen maa ja kaunis maa. Mä tykkään asua Suomesta, mutta valitettavasti suomalaiset ihmiset ovat vähän kylmiä. Se rasittaa minua. Millä tavalla se imenee? Eivät puhu kukaan meidän kanssa töissä tai ihan kaupassa ja muissa paikoilla. Mutta se rasittaa minua. Muut asiat kaikki ovat ihan ok ja Suomi on lakillinen maa ja ihmiset ovat kohteliaisia, mutta meidän kulttuurissa kaikki puhuu yhdessä ja Niin, että täällä vähän ollaan vaisia. Varmaan ilmasto vaikuttanut. Olet kuitenkin siinä onnellisessa asemassa, että olet löytänyt töitä bussinkuljettajana Porvoossa. Oppiiko siellä oliko vaikea löytää töitä? Totta kai on vaikea löytää, varsinkin tässä tilanteessa. Mutta mä itse yritin paljon. Joka viikko mä kävin siellä työpaikalla. Ja aina mä sanoin, että mä haluan tulla töihin, vaikka se ei ollut hyvä tapa. Mä kävin itse siellä. Mutta mä ajattelin, ei voi jatkaa elämän työttömyyttä. Se on vaikea ja meidän kulttuurissakin on vähän vaikea saada toisesta ihmisestä elämän rahaa, elämän tukia. Sen takia mä en halunnut käydä joka kuukausi sosiaalitoimistossa ja toisessa toimistossa. Mutta nyt mä pärjään ja olen tyytyväinen. Oppiiko bussinkuljettajana yhtään suomea? Ei ole niin paljon, koska mä valitin, että suomalaiset eivät puhu, varsinkin miehet. Niin. Varsinkin miehet. No Sarok, nyt on kesäloma lähellä. Mitä suunnitelmia on kesälomaksi? Mennä uimaan ja
olla paljon pihalla ja sitten pyöräillä. Aika hyviä suunnitelmia. Siinä sitä kesäloma sujuu. Kiitoksia kovasti vierailusta ja oikein mukavaa kesää. Sitten